Bernerin masinoima liikennekaari otti tällä viikolla oikein iso harppauksen. Taksilupien sääntelyt luovutaan ja hinnoittelu vapautuu. Eli kohtaaksi saa ajaa ihan kuka vaan. Niin varmaan moni mediapersona voisi löytää uuden ura taksiyrittäjänä. Miettikää miten hieno olisi päästä vaikka Jari Sarasvuo tai Ruben Stilleri taksikyyn. Töölökatu 8, kiitos. Hyvää päivää sinä ihana ihminen. Ja tervetuloa taksi mielenrauhaa. Ja kuule, nyt minä kysynkin sinulta, että käykö sinulle, jos mennään kuule Mannerheimitietä pitkin. Joo, käy kyllä. Mannerheim, suomalainen sankari. Oliko hän homo? Oliko hän sankari? Mitä tähän sanoo kuule asiakas? Kuule, eikö me voitais vaan mennä? Mulla on kiire. Hieno vastaus. Minä tykkään sinusta. Mutta kuule, tykkäätkö sinä Israelin siirtokunnista? Etkö sä meinaa ajaa ollenkaan? Minä aion sekä ajaa että huutaa koko matkan suoraan huutoa sinun korvaan, kysellä tyhmiä ja kuule heilutella näitä papereita. Ja katsoa enemmän sinne taakse kuin eteen. Nimittäin kuule, kaikki hyvää on takanapäin. Silloin minulla oli hiuksia ja taksia ei saanut ajaa ihan kuka vaan. Oi saatana. Mielen rauha. Töölökatu 8, kiitos. Rakas kanssakulkija, meillä on alkamassa aika hieno ja pitkä yhteinen matka. Saanko mä kutsua ystäväksi? Onko meissä ystävä tänään sellaista rohkeutta, että me lähdettäisiin yhdessä matkalle? Anteeksi, mitä? Matkahan on joksikin tulemista. Tää on ystävä hyvä eräänlainen tentti. Tenttihän on latinaksi tentaatio. Se on kilvottelua. Mä sanoisin ystävä, että me ollaan nyt sellaisella vygotskilaisella lähikehitysvyöhykkeellä. Se on vaikea termi, lähikehitysvyöhyke. Ei helvetti soiko. Mä otan toisen taksin. Armoa. Mennään Manskua mielellään. Siis menee Manskua. Mä menen Mikokatuun pitkin, sitten kai sen puiston läpi, sitten hetken matkaa junaraiteita ja lopuksi Töölönlahden pohjaa pitkin. Äitiyspakkaus, niin se loukkaa varusmiehiä, jolloin on kivesiirtymä. Siis palokunnan soittaminen, niin se on periaatteessa kommunismia. Siis Ricky Sorsa oli natsi. Siis ihan oikeesti lähde ulos täältä. Mitä? Siis nyt ulos täältä!